Varustellaan vähän katsojien menopelejä. Ja täällä on aika paljon nyt näitä kuvia. Mutta mennään nyt sitten videon pariin. Eli ekana täällä on tällainen prutku. Ihan tällainen perus, vähän tällainen. Että laitetaan nyt vaikka arvosanaksi 7,5/10. Sitten bauti on... Mä en tiedä onko toi toinen. No, en oo ihan Kyllä se varmaan on, niin näille molemmille mä annan vaikka 8,5/10 molemmille. Ihan, nää on hyviä, bauti on hyviä. Joo, ja muistakaa käydään liittymässä tuon Discord-servun tuolta. Löydätte tuolta alhaalta, tuolta noin, niin käykää sieltä liin. Sitten Manki, 72cc, 2011 vuoden SkyTeam Manki. Joo. On kyllä aika komia. Niinku kun kattoo, niin joo, vähän putkee vähän. 9/10. Mersu. 125 YCF. Oho, on aika kova ja sitten Mercedes-Benz. Mersulle 7/10 ja YCFlle vaikka 8,5/10. Täällä on itse asiassa 9/10, toi on aikamoinen. Sitten tällainen feikkimanki tai mikä tää on. On kyllä ihan hyvä. 7/10. Tää on hieno oikeesti. No, 10/10 tää on. Sitten on toinen Pauteoni. 8/10. Ihan hauska. Sitten on vaan tällainen purettu. No, 5/10 ei oo mitään vielä. Ruohonleikkuri. 7,5/10 voisi olla ihan hyvä. Joo. Sitten Toyota E-Carina. Sitten mä oon ollut itsekin tän auton kyyti, se on hyvä auto ja laitetaan 9/10. Taitaa olla tällä hetkellä rikki, jos katsoo. Ja sitten tällainen. 8/10. 8/10 ihan hyvä. Sitten Suzuki. Hienot maisemat. Tänne. 9/10. On komia. Ja sama arvosana 9. Aika paljon no ihan sama 9/10. Hieno. On kyllä hieno. Sitten vähän pikkumänkiä. 7/10. Vähän vanhan näköinen. 8/10 tää on kans. Sitten... Jaha, siinä on vähän jotakin. No. 9/10. Sitten tää 7/10 ja... Mm, 7,5/10. Tää on aika... Ihan nice. Ihan hyvä. Sitten tällainen. Tää on aika ruma omasta mielestään niinku tässelleen. On 5/10. Tällainen. YCF 125 se 125. Sitten 125 yöksi moottorilla. No sellainen jo tää on. Mä en tiedä sanoinko mä, mutta mä en oikein tiedä. 9,5/10 on ihan asiallinen ja teho löytyy selvästi. Sellaista, se on sitten vähän tietoa kaikenlaista. Tollasta. Mutta se oli sellainen aika nopea video, koska niin ei täällä ihan hirveästi ollut kuvia. Mutta se oli sellainen video tällä kertaa ja se olisi sitten moro.